klassikasta. Sitä haikeina muistellen on lähtömaljoja juotu. Ja tää tunne on ihmeellinen. Joku huomasi sattumalta, se oli Kainen Onen, joka uusi niin Viesti, että serenaadi teille ihan velvollisuutenne on. Ja käytävälle me jäimme, me alle koulun ikkunain, kun valon nähdä saimme. Opettajan huoneesta muistan ympärille. on klassikan kevätiltä niin ja nuorena. Hekkulana, Joka ainoa sydän nyt, me muistamme saadaan viisan. Ja meidän matikan tunnit nuo, kun Irene Lahti näytti. kuinka kemia ymmärtää. Ja me kaihoisimme mietimme, Heidän oppiaan meille jäävä voi. miksi on jätettävä. Tämä oppina jomme maa. Me lauloimme häikeästi ja soikimme kitarallakin. Me nielimme kyyneleitä olimme. Kovin onnettoman Niin rakastimme koulua. Ja rakastamme vieläkin ja ylioppilasläkin. nyt on aarteemme Kallehin. He hymyilivät meille. Ja katsoivat kummastellen. He antoivat toivoa jokaiselle matkaani. Ja meitkin me häikeästi ja kuljimme kohti tulevaa. Klassikan helmi. Sua En unohda milloinkaan. Classica valentiximus. en tristi recordamur. Caerices jam viveramos. Et sensus systemiruses. Aliquis casul notavit. Menoren fortasse fuit qui clamavitsane. Certe quod serenata vobis. Omnino nostrum officium est. In porticure mansimus tot fenestris huius sola. Lucem videre potuibus. E cubiculum magistri. Meminis Circumberat. classica e vesper verisiam. Et fiume ardente cor nostrum semper vibrat. Sapientem saram memores et Miriam matas indocentem. Cum Irene Lahti monstravi. Quomodo cenia discenda est. Et desiderantes cogitamus Seor doctrina nobis manante. Heu! Cure lincendum est. Hanc nostram almaem apris terram. Cantaremus tristi conte. Cita quoque ludebamos. Lacrimas absorbavimus. Et miserieramus valde. Scholam amapremus quondam. Atque amamus et adus. Et pileus candidus num. Thesaurus est pretiosissimo. Nobis grande ridebam. Et mirantes aspexerum. Splendori dederum. Omnibus India nostra. Et flebamus corde maesto. A futura proberavimus. O classica gemma. E nunquam iam oblivisca.